Lutherin jalanjäljissä aikamatka keskiajalle. Maria Kubek on sekä käsikirjoittanut että ohjannut tämän Martin Lutherista kertovan näytelmän. Ja Satu Schneider-Teittinen on suunnitellut näytelmän tutustuksen. Muita avustajia ovat Mervi Kruuki, Merja Kurkelas, Henri Tuominiemi, Juha-Pekka Riento. Minun nimeni on Minna Järvinen ja toimin tässä pappina. Kirkon eteisissä on raamattunäyttely ja teillä on mahdollisuus tutustua raamattuun näytelmän jälkeen. Yhdessä sitten Jumalan palveluksen jälkeen istutamme ulos tulevaisuuden kuuseen. Ja sen jälkeen on jokaisella mahdollisuus jäädä vielä tänne Kirkonmäelle nauttimaan kahvista ja keväisestä juhlasta yhdessä munkkien kanssa. Taivaan isä siunatkoon yhdessä olo. Thank you.
ruokajärjestelmien jakelun koordinoinnin sekä ruokapankkitoiminnan turvaamisen ja tehostamisen edistämiseen kirkkopalveluiden kautta. Taivaan Isä, siunatkoon teidän kuulijanne. Suvi Virsi.
siirrymme samalla keskiaikaisesta Suomesta Saksan maalle. Siellä syntyi vuonna 1483 Hans ja Margareta Lutherin perheeseen poika, joka nimettiin päivän mukaan Markus. Hänen isänsä toivoi hänestä virkamiestä, joten kasvaessaan nuorukaiseksi Martti lähetettiin lukemaan lakia yliopistoon. Erään kerran hän oli matkalla opiskelukaupunkiinsa, kun iski raivoisa ukkosmyrsky. Keskiajalla oli paljon nunnia ja munkkeja, jotka tekivät naimattomuuslupauksen ja elivät luostareissa omistaen elämänsä Jumalalle. Nunnat eli naiset elivät omissa luostareissaan ja munkit eli miehet omissaan. Eräs nuori neito nimeltään Katariina von Bora lähetettiin jo 5-vuotiaana luostariin ja 16-vuotiaana hän antoi nunnalupauksen. Aikaan Martti Luther kamppaili edelleen munkin elämän sääntöjen kanssa ja kummasteli joitakin katolisen kirkon ohjeita. Kirkko opetti, että ihminen voi ostaa syntejään anteeksi aneiden avulla, joita kirkko myi ihmisille, ja näin voi varmistaa pääsyn taivaaseen. Thank you.
Thank you.
kielelle. Se oli iso apu kansalaisille, jotka saattoivat lukea Raamattua ensimmäistä kertaa omalla kielellä. Kymmenisen vuotta myöhemmin suomalainen Mikael Agricola tuli Lutherin oppilaaksi Wittenbergiin ja käänsi Uuden testamentin suomen kielelle. Vuonna 1522 Martti Luther palasi rohkeasti takaisin Wittenbergiin. Hän oli kyllä yhä lainsuojaton, mutta katolisen kirkon uskonpuhdistus oli alkanut ja niin moni oli hänen puolellaan, ettei hänen vangitsemisensa ollut enää todennäköistä. Palattuaan Wittenbergiin Luther auttoi ryhmän katolilaisia nunnia pakenemaan luolta. Kuinka ollakaan, Luther rakastui yhteen nunnista, Katariina von Bora. Kesäkuuta vuonna 1525 entinen munkki, teologian tohtori Martti Luther vihittiin entisen nunnan Katariina von Boran kanssa. Yeah.
olemme yhdessä kokoontuneet tänne Kokemäen kirkonmäelle istuttamaan tulevaisuuden kuusta. Tämä on yhdessä Suomen 100-vuotisjuhlien kanssa. Näitä puita istutetaan ympäri Suomea. Uusi alku, uusi taimen on aina uusi alku ja uusi mahdollisuus myös elämässä meille. Ja tasavallan presidentti Sauli Niinistö on tämän puun suojelija, tämän koko kampanjan suojelija. Ole hyvä ja nyt voitte istuttaa tämän puun. Kiitos paljon. Te olette niin reippaita ja ahkeria ollut. Kiitokset teille kovasti ahkeruudesta. Tämän jälkeen varmaan moni kaipaisi vähän jotain lämmintä, niin siellä on kirkko eteisessä kahvia ja munkkeja. Olkaa hyvä. Ja siellä on myös kirjallisuusnäyttely. Joo, näyttely. Joo. Nervi. Ota joku kaveri. Tämä kuvio, joka ei saa katsoa. Lähde kaikkea. Uudestaan. Pistetään vielä. Hän ottaa pavot. Otetaan vielä. Ota työkaluja ja kouraa ja me saadaan oikein kuva. Uudestaan. Pistetään lapioita. Mitä kastelukannu? Kastelukannu pitää ja ottaa kastelee. Täällä on kilven kanssa eteen. Paavi tulossa, kuulkaa, juhlallinen paavi. Ei saa olla kilven edessä. Pysetäänkö täältä, kuinka se täällä? Pojattelee vähän. Hyvä. Nyt on kastelukannu. No niin. Sitten kun te olette aikuisia ja saatte sitten tässä katsella.